Moi kaikille! Se on Otsu täällä Sims 4 parissa. Ja jatketaan siitä, mihinkä edellisessä videossa jäätiin. Joo, en tiedä yhtään mitä olette kommentoineet, että mitä olette pitäneet. Koska nämä kaikki kolme videota on kuvattu samana päivänä. Peräkanaa. Kukas tuo? Joo. No niin, mikä. Nora voisi mennä sitten vähän. Oikeastaan mitä sinä on tarvitsijaan? Komediataitoa. Ja tutkin videotaitoa. Joo. Niin komediataitoa. Komediataitoa, ja flirttailua. Tuotan vaikka vaihdattua likainen vaippa tuosta. Ja sitten komediataitoa ja flirttailua. Käy kuumassa suihkussa. Sitä virittailevaksi. Sitten siedä pullosta ja sitten iskurepliikkejä. Hyvä sitä. Mitä se tuo tulla sitten? Tässä on intohimoinen suudelma. Niin. Mitäs täällä on? Se on vessaan. Sä olet mennyt vessaan siitä. Spotalle. Spotalle. Haa, kiihkoilija. Okei, joo. No juu. No niin. Ota noin. Joo. No sitten. Lyttäillään suurelle käsiä. Tuossa. No niin. Viekottelevaa. Intohimoinen suudelma. Tarjoaa ruusua.
Vitsanen muorista. Sitten kerro tuhma vitsi. Ja sitten sitä imitaatio. Suute, sivere poskia ja syleile ja sitten kuskuttele viettelevästi. Pidetä silmiä hassusti ja virttaille ja virttaileva vitsi ja sitten kehu. Voitais mennä sitten lehditään siinä tuolla saunassa. No niin, menkää pelehtimään siitä saunaan sitten. No. Elvää. Okei. Tää on tää nukkumassa, joo. Tää on nukkumassa, joo. Ja sit voisit oikeestaan... Sit taapero videoita. Siitä. Ja sitten... syödä pullosta. Voisit tulla pelaan videopelejä. Tuonne ja... Joo. Joo, joo. Tulee hupia tuvasta. Sitten... Perän hoito. Ystävällinen, kerro tarina. Esikoiselle. Niitä. No niin, kerro tarinaa siinä. Reiki. No niin. Tabletti pois. Joo, joo. Mitäs sitten Pistä päivää. Pärjäät kyllä. Sitten peittele vuoteeseen. No niin. Kuinka tuo nyt on tuo? Mikä se on? Kuudesta, joo. Kuudesta eteenpäin. Joo. Niin.
sitten petket sinne vuoteeseen ja sitten syötä pullosta ja halia. Sitten menet nukkumaan. Tällä on. Tulee hyvin. Sieltä. Mä vois oikeastaan sitten. Te videopeli tai sovellus. Voisit sen tehdä nyt sitten. Täältä näin ohjelmoi. Mitkä mobiilisovelluksen kehittämistä? Tuonne 100 täyteen, niin sitten voisit jatkaa sitä sovelluksen tekoa. Ei kiinnosta astronauttiala. Ei. Ei mihinään nimessä. Vaihda vaippaa. Sitten menet nukkumaan. Ei puutarhunnakaan kiinnosta. Ei. Sä voit mennä takaisin nukkumaan. Niin. No niin, aja vaan. Niin, jatkat sen tekoa siinä. Niin. Niin, hopi. Etkä. Vähän sitten niin kun, tai joo, se olisi myös vessaan siitä. Veskiin. Sitten sieltä pullosta ja halia, juttele ja keinota ja kujerra. Siivotaan tuosta. Nuo. Mä en kunnolla sinne nukkumaan. Kunnolla sinne. Ja sitten vähän pikakelataan. Niin. Voisi siitä mennä joo. Joo. Niin. Noin. Okei. Voit nousta. Siivossa siitä. Joo. Niin voi asua. Noin. No niin.
Adesso tutto. Ah, bella. We can do tuota noin. Se voisi olla muistaakseen enkelimäinen. Niin tuo voisi olla Pella sitten vaikka itsenäinen. No se on itsenäinen. Voisit opettaa ekaa. Opeta potalle. Sitten mitä tänne otetaan Tämä vaan tuohon. Ja ota annos tuosta. Sitten sä voisit käydä potalla nopeasti. Käy se potalla. Niin. Käy potalla ja sitten otetaan annoksen sen jälkeen. Sen jälkeen otat sitten annoksen siitä. Vessassa. Ja, joo. Niin. Taiteesta. Höpölöpöä. Tulee juhlista. Tulee höpötä. Sitten halaa hellästi. Tee supersankareista. Tee prinsessoista. Kuorma-autosta. Sitten virvistelee hassusti. Ja sitten vielä leluista.
Niin, ja sitten kerro salaisuus. Voisi mennä vähän pelehtimään tänne. Kes meet? Okei. Joo, se oksentelet täällä. Joo. Hän tuo joo. Okei. Tää nyt. Tämä video opetellaan tähän tällä kertaa. Ja nytten niin. Mä luet mukaan pellauneen ja miten joo. Lue Aleksei. Unen. No niin. Mitä niin? Niin. Joo. Tuo sitten. Okei. Tämä video lopetellaan tähän tällä kertaa. Ja Saatsu sanoo tältä osin, että seuraavaan videoon. Se on. Moikka, moi!